1, 2, aja. Lähtö hyväksytään 3 Hymyn Välke on kiihdytyksessä nopea, 4 Teppana sortuu alkulaukkaan, 1 Patulainen tulee 10 metrin päässä kärkihevosesta, 6 Rantaniemelän Savu, 2 Felicia seuraavina, 8 Mitjerta Stango 5, 5 Kretonki 6, 7 Valene siellä 7, 10 Celos lähinnä, laukkanumerolle 4 Teppana uudemman kerran, joukon hännillä tulee 9 Hymyn Virne. 1 Patulainen johtaa, sitä lähinnä. Ei vaan, siellä on kärjessä on numero 3 Hymyn Välke, Patulainen johtavan takana, Rantaniemelän Savu numero 6 jonossa 3, 8 Mitjerta Stango 4, sitten tulee sisärataa pitkin numero 5 Kretonki, avauspuolikas mennään aikaan 29.0, laukkanumerolle 7 Valene. Toista rataa kaukana kärjestä numero 2 Felicia, sen tuntumaan etenee toista rataa pitkin numero 10 Celos, sitten 10 metriä rakoa numero 9 Hymyn Virne, jonka takana on 7 Valene, muista on jäänyt ratkaisevasti 4 Teppana. Kartanon hyvä heinä lähdössä, ollaan takakaarteessa 1300 metriä matkaa maaliin. Kärkipaikalla polkee Jarmo Saarlan ohjastama, Tero Mäenpää valmentama Hymyn Välke. 1 Patulainen Jukka-Pekka Kauhanen johtavan takana, 6 Rantaniemelän Savu ja Henry Bolström jonossa 3, sisärataa pitkin 4, Pekka Vehviläisen ohjastama Mitjerta Stango, tämän ulkopuolella toista rataa pitkin 2 Felicia, sen takaa nousee ulos 10 Celos, Tapio Perttunen 29.5 kierroksen tempo. 3 Hymyn Välke johtaa, sitä seuraa 1 Patulainen, eli Tero Mäenpään valmennettavat ovat vallanneet kärkipaikaa. Tämä Celos, Tapio Perttonen parantaa asemiaan, toista rataa pitkin on kivunut jo sijalle 4. Se on nyt numeron 6 Rantaniemelän Savu ulkopuolella. Mitjerta Stango 5, Felicia 6, Kretonki siellä 7 ja Kretonki jatkaa sisärataa pitkin nyt 4, kun Mitjerta Stango nousee Celoksen kantaan. Takasuoraan mennään ja Jarmo Saarella kiihdyttää tahtia. Hymyn Välke johtaa mitalla. Sitten Patulainen kakkosena. Lähinnä tulee Rantaniemelän Savu ja Celos. 25.5 on vauhti kolmannella puolikkaalla. Hymyn Välke johtaa, se johtaa edelleenkin mitalla. Kakkosena on 1 Patulainen, kolmanneksi nousee 10 Celos, 4 Rantaniemelän Savu ja se löytää nyt kiriväylät, ankkuroituu Celoksen kantaan. 7 Valene hylätään liioista laukoista. 3 Hymyn Välke on tällä hetkellä karkuteillä. Celos laukkaa loppukaarteessa. 1 Patulainen on kakkosena. Rantaniemelän Savu 3. Sitten Kretonki 4. Mitjerta Stango 5. ja Celos jatkaa laukalla. On nyt askelillaan, mutta ei ehdi enää kamppailuun kärkisijoista. Tero Mäenpään suojatit ovat tällä hetkellä kaksoisjohdossa. Tätä uhmaa Rantaniemelän Savu, joka hamuaa kamppailuun kakkossijasta, vai tuleeko vielä voittomatsiinkin? 3 Hymyn Välke johtaa ja hallitsee tilannetta. Rantaniemelän Savu on kakkosena, Patulainen 3. Jarmo Saarela ja Hymyn Välke. ...28.0 viimeinen 500.